Teemu Vapit Hiilinen tässä, moi. Tänään julkaistiin Counter-Strike Global Offensiven uudistettu TE Nuke-kartta, ja tämä on otettu ihan kilpailulliseen kiertoon saman tien. Tässä syystä mä ajattelin, että katsotaan ihan vähän yhdessä, että minkälainen kartta tämä uusi ydinmaa on. Terroristien syntymäpaikka ei sinänsä ole muuttunut, samanlaista putkea tässä mennään kuin aina ennenkin. Heti ensimmäinen muutos tulee vastaan, kun juoksee eteenpäin, eli päästään niin sanotulle siilolle, jonne ei enää tarvitse minkäänlaista kikkahyppyä osata. Riittää kunhan vaan juoksee paikalle, ja täältähän on sitten helpompi jo alkaa ruiluttelemaan. Ja se mikä on toinen iso muutos on tämä kätin alue, eli siilolta pystyy suoraan pudottautumaan kätille ja sieltä pystyy juoksemaan sitten aivan suoraan A-pommille selkään. Myös tämä kissa täältä ylhäältä on kokonaan uudistettu. Eli täällä on enää näin pieni alue, missä poliisit voivat olla. Tämä näyttäisi siltä, että tuonne pystyy hyppäämään, mutta siinä on näkymätön seinä liikettä estämässä. Eli sinne ei todellakaan tule pääsemään. Ja pommipaikat ovat muuttuneet tällä kertaa 2 siiloa yhden siilon sijaan ja vähän vähemmän tilaa. Toinen missä on iso muutos nähdään on, täällä on venttejä on enää 1 2 sijaan ja myös ovesta on tullut huomattavasti vahvempi verrattuna vanhempaan oveen, eli siinä on paljon enemmän paksuutta tuossa ovessa kuin mitä oli vanhassa. Muuten tässä sisääntuloaukoissa ei hirveätä eroa ole. Rampille päin mentäessä on syvennetty tilaa, tänne pystyy tulla huomattavasti syvemmälle, ja tänne on myös tehty isoja muutoksia, eli ei ole enää sitä keltaista, minkä takana olla piilossa. Täällä ei enää ole sellaista hirveän hyvää suojapaikkaa, missä voit elää ja hengailla. Tuolta otettu kokonaan se nurkka on jää tonne laatikoiden taakse. Ja sama täällä, eli täällähän monesti AVP tykkäsivät olla tässä ledkillä tai siis reunalla, ja sieltä näki silloin pitkälle tonne. Nyt sieltä ei enää vastaavallaista näkyvyyttä ole. Täältä sen sijaan edelleen on. Ja samalla tavalla pääsee myös täältä ampuilemaan. Alapommi tai niin sanottu P-pommi on kokenut myös todella ison muutoksen. Täällä on molemmat kissakuja on muutettu hyvin paljon. Toinen venteistä on poistettu, eli venttejä on enää 1. Ja erikoisuutena näitä venttejä voi sulkea ja avata, eli niitä ei tarvitse sinne sisälle. Voi olla helpommin piilossa. Myrkyn paikka on siirtynyt kokonaan toiselle puolelle, missä voi olla piilossa. Ja pommialue on todella suuri. Pommin voi pläntätä täältä asti. Eli pommialueen koko, mihin sitä voi laittaa maahan, on hämmästyttävän suuri. Se toinen, mikä muutos on tullut, nykyään pystyy kiertämään koko matkan täältä takaa. Ennenhän se ei ollut mahdollista. Ja täältä pääsee tänne kontrollihuoneeseen. Ovet kun avaa toiseen suuntaan, niin tänne tulee perinteinen suhteellisen hyvä ampumapaikka kahden metallioven takaa. Secret-reittiä, tai niin sanottua uutta reittiä, miksi tätä haluaa kutsua, on sen verran muutettu, että tänne on tullut isompi tila, missä olla. Toiselta puolelta on otettu sitä tilaa pois. Muuten siellä ei isompia muutoksia ole. Myös pihalla on laatikoiden paikkoja vähän muutettu. Esimerkiksi täällä on edelleen kuja, mutta se on huomattavasti kapeampi kuin ennen. Tässä ei juurikaan pysty enää minkäänlaista sivuttaissiirtymää tehdä, jos sinne tulee. Ja tässä ei ole enää mitään väliä. Myös tuplaikkunoista on nykyään huomattavasti vaikeampi ampua. Jos terroristit päättävät tästä juosta, niin reagointiaika on lyhyempi, koska siinä on laatikko suojaamassa matkan varrella. Tällainen näyttää olevan uusi kartta, ja täällähän pystyy hyppimään todella nopeasti. Pääsee tonne pommin päälle, jos haluaa. Voi pudottautua alas, pääsee takaisin tänne pommipaikalle. Ja jos haluaa nyt viimeisen kikan tästä hakea, niin tänne siilon päälle, kun lyöt pommin maahan, niin se on täältä alhaalta, sitä ei näe kyllä yhtään, että se siellä siilon päällä on. Aivan lopuksi haluaisin kyllä kysyä, että kuka toi R2D2 Nuken? Siinä se on.
on se komia. Sellainen uusi nuke. Odotan itse henkilökohtaisesti innolla sitä, milloin tätä päästään pelaamaan ja minkälaiset ensimmäiset kilpailulliset ottelut tässä pelissä tulee olemaan. Näytetään vielä tämä reitti tässä, mistä pääsee myös hyppimään tänne kätille ja sitä kautta selkään. Pommin räjähtäessä minä kuittaan näistä maisemista. Kiitos, moi!